Okei, mutta joo, jos tekniikka nyt toimii, niin mä lähden tästä nyt sitten. Tunti meillä on annettu ainakin mun tietojen mukaan aikaa ja esitys ei varmaan niin kauan kestä, että ihan mielellään saa kysyä. Ja mun puolesta voi kysyä jo keskeesityksenkin, mutta ihan miten vaan, että jos järjestäjät haluaa sitten jakaa puheenvuoroja tietyssä järjestyksessä, sekin käy. Mutta en tosiaan näe, jos siellä on käsi pystyssä niin kuin tämän etäyhteyden puolesta, että pitää sitten huudahtaa jotakin. Joo. No niin, mä sillä tavalla joo, voin pitää itseäni ehkä asiantuntijana, että sanotaan, että melkein joka päivä tapaan jonkun potilaan, kenellä on äänihulihalvaus. Kaikilla ei ole syynä kirurgia, mutta on se aika yleinen syy. Ja mä toimin siis täällä TYKSissä, korvan- ja kurkkutautien klinikassa, foniatrian poliklinikalla, foniatrian ylilääkärinä ja vähän harrastusmielessä mehiläisessäkin. Ja on siis sekä foniatri, erikoislääkäri, että korvan- ja kurkkutautien erikoislääkäri. Ja tästä nyt sitten heti ensimmäinen niin aasinsilta sinällään, niin vielä siihen, että mitä on foniatria, että näitä termejä tietysti vilisee ja joskus foniatria luullaan puheterapeuteiksi ja välillä sekoitetaan jopa fysiatriaan, niin tässä lyhyesti, että mitä foniatri tekee, niin foniatri on ihan oma lääketieteen erikoisala ja se on eri maissa vähän eri systeemi, että osa on ensin korvan- ja kurkkulääkäreitä ja sitten vasta niin kuin syventää osaamista foniatriksi. Mutta Suomessa se on todella ihan näin, että kun on lääkärikoulusta valmistunut, niin voi erikoistua foniatriksi suoraan, ilman että on korvalääkäri. Mä just laskin tuossa foniatriyhdistyksen jäsenlistalta, että yksi kolmasosa suomalaisista foniatreista on myös korvan- ja kurkkutautien erikoislääkäreitä. Mutta että tämä tosissaan, että kun olette eri paikkakunnilta, niin tämä työnjako voi hyvinkin vähän olla erilainen, että meillä TYKSissä nimenomaan me ollaan kaikki sekä että foniatria ja korvan- ja kurkkulääkäreitä ja se johtaa siihen, että me siis myös tehdään itse näitä kirurgisia toimenpiteitä. Sitten taas monissa muissa sairaaloissa foniatrit tutkii ja ohjaa puheterapeutille, mutta sitten jos tarvittaisiin kirurgiaa, niin he ohjaakin ehkä muulle henkilölle korvan- ja kurkkulääkärille. Ja sitten taas joissain sairaaloissa ei välttämättä päädytä foniatrille ollenkaan. Eli myös voi olla semmoinen korvan- ja kurkkulääkäri, joka on niin perehtynyt näihin ääniasioihin, että tekee itse sekä diagnostiikkaa että toimenpiteitä. Mutta että foniatria sinällään alana ei ole kirurginen, vaan tämmöinen konservatiivinen, eli tehdään kaikkea muuta kyllä. Vähän lähti päähän, kun eilen se sellaisi. Tämäkin Ja sitten tosiaan niin, Kiina hyökkää Taiwaniin, niin USA. Se työjako voi olla niinkin, että ensin foniatrille ja sieltä kautta korvalääkärille tai toisinpäin. Että älkää häkeltykö, jos teidän omassa sairaalassa onkin eri tavalla. No, luennon sisällöstä vielä, eli miten äänihuulihalvaus syntyy. Käydään nopeasti vähän muitakin syitä kuin ihan esimerkiksi kilpirauhasleikkaus. Sitten katsotaan, että miten se äänihulta liikuttava hermo kulkee siellä kaulalla. Se taas selittää just sitä, että miksi se on niin vaurioherkkä. Ja ylipäätään, että mitä siellä kurkun päässä tapahtuu silloin, kun ääntä esimerkiksi tuotetaan, niin on helpompi ymmärtää niitä oireita, kun tietää ensin, miten normaali kurkun pää toimii. Ja sitten, mitä äänihuulihalvaus tarkoittaa, mitkä on ne yleiset oireet ja löydökset ja miten sitä tutkitaan. Sitten äänihuulihalvauksen paranemisennusteesta vähän, äänihuulihalvauksen hoitomahdollisuuksista ja sitten ihan lyhyesti vielä molemminpuolisesta äänihuulihalvauksesta. Eli pääosa tästä luennosta käsittelee toispuoleista äänihuulihalvausta, koska se on niin paljon yleisempi tilanne. Joskus harmillisesti voi tulla jopa molemminpuoleinen äänihuulihalvaus ja se on sitten niin kun oireet ja löydökset on erilaiset, niin se otetaan vähän niin kuin omana kapittelina sitten lopuksi. Joo, miten tai oikeastaan miksi äänihuulihalvaus sitten syntyy?
No, tuossa on ensin tämmöinen anatominen kuva, jossa näette keltaisella hermot. Katsotaanpa, näkyykö tämä, oho, nyt siellä vaihtui. Näkyyköhän tämä nuoli siellä? Näkyy, kaksi nuolta näkyy, eikö niin? Sinistä, mutta näkyykö tämä liikkuva hiiren nuoli? Ei näy. Ei näy, okei, no niin sitten mun täytyy vaan sanallisesti puhua. Joo, mutta ne siniset nuolet tosiaan osoittaa sitä rekurrenshermohaaraa, joka suomeksi on palaava kurkunpäähermo. Ja vähän se paksumpi keltainen, joka sieltä ylhäältä kaulalta laskee alaspäin, niin se on itse asiassa vagushermo. Ja tämä rekurrenshermo on vagushermon haara. Ja ihmisellä on molemmin puolin kaulaa siis sekä se päärunko, vagushermot ja siitä lähtevät sitten rekurrenshaarat. Ja tästä vakuuksesta lähtee paljon muitakin haaroja, jotka esimerkiksi nielemistä hermottaa, mutta nyt keskitytään pelkästään tähän äänihuulia liikuttavaan hermohaaraan. Ja minkä takia sen nimi on tuommoinen palaava kurkunpäähermo, niin jos katsotaan sitä kuvaa, niin se tosiaan tekee tuommoisen erikoisen lenkin sieltä alakautta, että vasemmalta se kiertää hyvinkin alhaalta täältä ihan aortankaaren, eli ison valtimon alta, ennen kuin se sitten puikahtaa sinne äänihuuleen ja kurkunpäähän tuolta kilpirauhasen takaa. Ja sitten oikealla puolella se pikkasen ylempää kaartaa, mutta kuitenkin tekee lenki. Ja se tarkoittaa sitä, että sitä hermo on niin pitkä matka, että siinä on kaikenlaista kaulatoimenpidettäkin tehdään tuolla alueella, niin se hermo on vaarassa. No, mitä semmoisia yleisiä, niin kuin just vaikka kirurgisia syitä on, niin on tosiaan yleisimpänä ehkä tuo kilpirauhaskirurgia, koska sitä tehdään niin paljon. Ja toisaalta sitten rekurrenshermo kulkee ihan siellä kilpirauhasen takana ja usein siellä jopa joukossa, että silloin kun on tosi iso kilpirauhanen tai on kiinnikkeitä tai muuta, niin se hermoparka voi olla siellä aivan pinteessä ja venyttynyt jo valmiiksi. No sitten ruokatorven kirurgia on toinen, missä on niin kuin jopa suurempi riski saada rekurrensvaurio. Niitä vaan tehdään niin paljon määrällisesti vähemmän, että sen takia täällä ei ehkä poliklinikalla näy niinkään paljon ruokatorven kirurgian jälkitiloja. Mutta tuo hermo tosiaan kulkee siellä henkitorven ja ruokatorven välisessä semmoisessa solassa. Niin heti jos sillä alueella jotain tehdään, niin hermo voi ottaa siitä nokkiinsa. Kaikki muu kaula-alueen kirurgia tosiaan myös ihan täältä leukakulmista ylhäältä alkaen, mutta sitten myös verisuonikirurgia, eli tuo aortan kirurgia tai sydänkirurgia, että se tulee ihan lähelle sydäntä tuolla vasemmalla puolella se hermo. Ja sitten jos kasvaimista vielä ajatellaan, niin kaulan alueen kasvainten lisäksi ainakin vasemmanpuoleiset keuhkosyövät, keuhkokasvaimet voi vaurioittaa sitä hermoa. Eli kaikki oikeastaan, mikä painaa tai työntää sitä herkkää hermoa, niin voi tehdä äänihulihalvauksen. Että joskus nähdään myös semmoista, että on vaan vaikka sydämen vajaatoiminnan takia iso sydän, laajentunut sydän, niin se on jo voinut painaa sitä hermoa, että tulee äänihulihalvaus. Mutta sitten on myös tämmöisiä ihan hyvänlaatuisia syitä, kuten aika lieväkin joku virusinfektio voi joskus tehdä. Tai tietyt bakteerit, esimerkiksi mykoplasmainfektio voi tehdä. Ja on nyt ollut puhetta siitä, että koronainfektiokin voi tehdä äänihulihalvauksia. Ja ollaan me täällä TYKSissäkin nähty ehkä pari-kolme koronainfektio aiheuttamaa äänihulihalvausta, mutta silloin siihen ei mekaanisesti ole tullut mitään venytystä tai muuta siihen hermoon, mutta ihan semmoinen tulehdusreaktio voi viedä sen hermon toimimattomaksi ja se voi myös olla pysyvä, joskus palautuva, mutta että voi olla myös pysyvä tulehduksen aiheuttama niin hermovaurio. Joo, no sitten jos lähdetään vähän niitä nimenomaan kirurgian vuoksi syntyneitä äänihulihalvauksia katsomaan läpi, niin tässä olikin oikein hyvä katsaus viime vuonna, kun kuopiolainen
Korvainen ja kurkkulääkäri Maria Heikkinen väitteli aiheesta. Ja tämä väitöskirjakin on siis ihan luettavissa vapaasti netistä, että voi ihan googlettaa Maria Heikkisen nimellä. Tämä on englanninkielinen tämä väitöskirja, mutta siellä on yhteenveto suomeksi. Se pointti oli siis se, että katsottiin niin minkälaisia ja kuinka paljon tuli äänihuulihalvauksia erilaisten kirurgisten toimenpiteiden seurauksena, eli yleisyys, mitkä oli riskitekijöitä, ja sitten väitöskirjassa myös tutkittiin sitä, että voitaisiinko äänihuulihalvaus todeta jollain muulla tavalla kuin katsomalla kurkun päähän, eli tämmöisiä äänianalyysejä tutkittiin, mutta voi jo todeta, että heidän loppupäätelmä oli, että ei voi varmasti sanoa äänihuulihalvauksesta mitään ennen kuin on tutkinut kurkun päätä katsomalla sinne jollain konstilla. Siitä kohta lisää. No vielä Maria Heikkisen aineistosta. Siis tässä nähdään nyt näitä prosentteja, että tämä kanssa usein potilaita mietityttää, jos vaikka on tulossa just se kilpirauhasleikkaus ja että no, kuinka suuri riski siinä sitten on, niin kauhean pieleen ei mene, jos sanoa, että 5% riski. Eli heidän aineistossa niin ensin oli katsottu tämmöinen jopa 1400 potilaan joukko ikään kuin jälkikäteen, eli 10 vuoden ajalta kaikki potilaat, ketkä oli kilpirauhasleikkaukseen syystä tai toisesta päätynyt, ja katsottiin, että kuinka monelle tuli äänihuulihalvaus. Se oli heti toimenpiteen jälkeen arvioitu tilanne, eli tässä todella vaan, että kenelle tuli alkuvaiheessa käheys, ja sitä kautta löydettiin, että on äänihuuli liikkumaton, niin tosiaan 5,2% leikatuista sai äänihuulihalvauksen. Sitten lisäkilpirauhasleikkauksia oli vähän vähemmän, eli 253 sen 10 vuoden aikana, ja riski oli pikkasen pienempi, mutta kuitenkin 4,3%. Siellä on, vaikka etsittäisiin vaan sieltä kilpirauhasen takaa niitä lisäkilpirauhasia, niin siinä tulee niin paljon sitä semmoista etsimistä ja muuta, joka voi venyttää sitä hermoa, että sen takia melkein yhtä iso riski. No, sitten tutkija teki myös toisen tutkimuksen, eli lähdettiinkin seuraamaan niin potilasjoukkoa 6 vuotta eteenpäin. Ja siinä oli 920 tapausta, kilpirauhanen siis leikattiin taas syystä tai toisesta, ja äänihuulihalvaus jälleen 5,8% oli riski. Mutta sitten, kun tämä oli seurantatutkimus, niin he katsoivat myös, että kuinka monella oli äänihuulihalvaus sit vielä vuoden kohdalla siitä leikkauksesta, niin yli puolella se oli pysyvä. Eli 55% oli yhä huonosti liikkuva tai liikkumaton äänihuuli vuoden kohdalla sen leikkauksen jälkeen. Ja suurimmat riskitekijät sille hermovauriolle on tämmöiset ihan ymmärrettävätkin asiat, eli mitä isompi kilpirauhanen, mitä hankalammin se työntyy tuonne rintalastan taakse, niin sitä vaikeampi se aina poistaa. Ja tosiaan kaikkein suurin riski oli silloin, kun oli tämmöinen retrosternaalinen struuma, eli, tai ylipäätään retrosternaalinen kilpirauhaskasvu, eli että se kasvoi tänne rintalastan alle taakse niin pahasti, että piti tehdä ihan avaus tähän, avata koko rintalasta, sahata luu, niin silloin sitten jopa joka neljännelle tuli äänihuulihalvaus. Ja melkein yhtä suuri riski, jos oli uusinta struumaleikkaus. Eli struuma taas on sellainen yleinen asia, minkä takia kilpirauhasta joudutaan leikkaamaan. Ja osalle on tehty vaikka 70-80-luvulla tehtiin ehkä enemmän vielä sellaisia osapoistoja. Eli sinne on jätetty kilpirauhasta, joka sitten vuosikymmenien saatossa on taas kasvanut niin isoksi, että pitää leikata. Niin silloin siellä on valmiiksi jo arpea. Eli siellä on joskus jo käyty, kudokset aina arpeutuu, jos tehdään jotakin haavaa johonkin. Niin silloin sieltä arvejoukosta on niin kuin vaikeampi löytää ensinnäkään sitä hermoa. Se voi olla kiinnittynyt siihen kilpirauhaseen ja sen takia siinä on myös tämmöinen 22,5% riski oli tässä tutkimuksessa saada äänihuulihalvaus.
Ja sitten tietysti oikeastaan ymmärrettävistä syistä taas, että jos on pahanlaatuinen muutos kilpirauhasessa, eli syöpä, niin se on aina se, niin kuin syöpäkasvu on sellaista, että se tarttuu eri paikkoihin, eli kiinnittyy, niin silloin myös se hermo voi olla kiinnittyneenä siihen kilpirauhaseen, niin joka viidennelle tuli äänihulihalvaus semmoisessa kasvainleikkauksessa. Sitten vielä vähän tätä anatomiaa, eli nyt katsotaankin sitten tilannetta täältä sivusta, eli oikealta päin. Ja siinä kuvassa on tuollaisilla pihdeillä nostettu tuota oikeaa kilpirauhaslohkoa vähän niin kuin ylös, niin nähdään sinne alle. Ja harmi nyt, kun tämä mun hiiri ei näyttää, olisi kiva osoittaa tässä kuvassa, mutta kuitenkin taas se keltainen näyttää hermoa. Ja siellä lukee englanniksi tuo recurrent laryngeal nerve, niin se on just tämä meidän rekurrenshermo, mistä nyt puhutaan. Niin näette, miten se menee siellä justiinsa niin keuhkoputken ja ruokatorven välissä. Ja sitten se puikke lähtee tuolla noiden kilpirauhassuonten välissä, eli punaisella on laitettu valtimot ja sinisellä laskimot. Eihän nämä oikeassa elämässä tosiaan nämä värit ole tämmöiset, että kirurgilla on todella iso tehtävä ja vaikeus erottaa, että mikä on suoni, mikä on hermo. Ne kaikki näyttää aika samanväriseltä. Se on sieltä vaaleelta, ehkä joskus vähän vaaleen kellertävältä tai näin, mutta ei ole ikävä kyllä värejä siellä oikeassa elämässä. Tässä kuvassa näkyy myös tuo ylhäältä alas tuleva keltainen hermo, joka on sitten tämmöinen superior laryngeal nerve. Eli tämmöinen ylempi kurkunpäähermo. Mä en siitä tällä kertaa nyt puhu mitään, mutta sekin on riskissä kilpirauhasleikkauksissa. Ja jos siihen tulee vaurio, niin äänen korkeussäätelyssä erityisesti voi olla ongelmaa. Mutta hirveän usein ne oireetkin menee sillä tavalla ohi, että jos ei ole laulaja tai vaikka opettaja, niin välttämättä ei edes huomaa, että siihen hermoon on tullut vaurio. Ja sitten toiseksi kirurgit sanoo, että se on niin hirveän ohut se hermo, että sitä useimmiten ei millään löydä. Ja sen takia siitä on nyt ehkä vähän turha puhua. Eli puhutaan tuosta rekurrenshermosta. No, sitten lähdetään oikeastaan tuosta edellisestä kuvasta kaivautumaan syvemmälle. Eli jos katsotaan vielä sitä edellistä, otetaan tuosta tuo kilpirauhanen pois ja kaikki tuo ruokatorvi ja verisuonet ja muut pois, niin nähdään kurkunpäätä ja taas täältä oikealta puolelta katsottuna. Niin siinä, jos katsotaan vasenta puolta ensin, niin siinä on punaisen nuolen osoittamana on tämä aatamiomena, joka on siis kilpirusto nimeltään. Niin sen sisällä on äänihuulet. Itse kilpirauhanen on siis alempana. Mutta tuon aatamiomenan kaikki helposti tuntee. Jos omalla kaulalla voi vaikka kokeilla, niin sen sisällä siellä sijaitsee äänihuulet. Ja siinä oikeanpuoleisessa kuvassa on sitten nuolella just osoitettu, että kun otetaan siitä kilpirustosta se toinen pois, puoli pois vähän niin kuin luukkuna näin, että katsotaan sisäpuolelle, niin nähdään, että äänihuulet kiinnittyy etuosastaan tähän kilpiruston takapintaan. Ja sitten takaosastaan niin tuommoiseen pikkuruiseen kannurustoon. Ja sitten jos taas samaa asiaa, eli taas oikealta katsottuna katsotaan kaavakuvaa, niin tässä vielä vähän yritetään havainnollistaa sitä, että miten siis ääni itse asiassa tuotetaan. Että miten ihmeessä ne äänihuulet tekee sen äänen? No, ne äänihuulet itsessään ei sitä teekään sinällään varsinaisesti, vaan tarvitaan paljon muuta. Eli ensinnäkin sieltä henkitorvesta tarvitaan ilmavirtaa, ilman painetta, joka työnnetään keuhkoista. Jos on hirveän heikko yleiskunto niin, ettei jaksa työntää sitä ilmaa, niin ääni voi olla ihan sen takia heikko. Mutta tosiaan äänihuulet tuossa taas yhdellä nuolella merkattuna, niin niitä tarvitaan niiden aktiivista toimintaa siihen, että ne laitetaan yhteen silloin, kun ääntä tuotetaan ja auki silloin, kun hengitetään. Kohta tulee siitä video. Mutta että se ilmavirta tosissaan, joka
virtaa sieltä keuhkoputkesta, niin laittaa ne äänihuulet aaltoilemaan. Ja se aaltoilu on passiivista. Siihen ei enää lihaksia tarvita. Mutta tämä on monimutkaista. Ja sitten taas se äänihuulitaso, niin oikeastaan siinä kohtaa se ääni on vaan semmoista mölinää. Eli tarvitaan myös tätä kaikkea muuta ääntöväylää, jotta siitä tulee ymmärrettävää puhetta esimerkiksi. Eli kun äänihuulesta tulee se mölinä, niin ensinnäkin tarvitaan nielua, suuonteloa, nenäonteloa siihen, että se vahvistuu. Tiedätte myös laulajat, kun klassiset laulajat, kun ilvehtii eri tavalla, niin se on just sitä, että säädellään näitä resonoivia onteloita. Ja sitten rintakehää myös tarvitaan siihen, että ääni voimistuu. Ja sitten loppujen lopuksi vielä sit suussa tapahtuu se varsinainen muokkaaminen, eli tarvitaan kieltä, huulia, pehmeää suulakea, nielun muita rakenteita, jolla sitten muokataan taas se mölinä ääni, mikä kurkun päästä tuli, niin suussa järkeviksi äänteiksi ja sanoiksi. Eli tämä on tosiaan monimutkaista tämä meidän koko puhuminen, ihan äärimmäisen monimutkaista. No sitten ei todellakaan tarvinnut mennä yksityiskohtiin tässä, mutta noin karkeasti ottaen vielä, niin näette, tässä on paljon pikkusia lihaksia. Nyt katsotaan taas sit sitä kurkun päätä niin kuin ylhäältä päin. Eli tässä kuvassa täällä alareunassa on etuosa, eli tämän aatamiomenan niin kuin etuosa, ja sitten kuvassa ylhäällä takaosa, eli niin kuin niskan puoli. Ja ylhäältä päin, kun katsotaan, äänihuulet on merkattu sinisellä nuolella, niin kuvassa vasemmalla näkyy oikea äänihuuli ja oikealla vasen äänihuuli. Eli tosiaan ymmärrettävää, kun katsotaan ylhäältä päin. Ja pikkulihaksia on paljon just siksi, että tämä ihmisen ääntely on niin monimuotoista, että siinä tarvitaan hieno säätö, että saadaan äänen korkeutta säädeltyä, erilaista väriä siihen ääneen. Ja mitä enemmän harjoittelee esimerkiksi laulajat, niin sitä hienostuneemmin pystyy säätelemään sitä ääntä. Ja jos rekurrenshermossa on vaurio, että virtaa ei tule lihaksiin, niin silloin sen puolen lihakset ei toimi. Eli hermoa tarvitaan niin kuin sähköpiuhana tuomaan virtaa lihaksiin. Ja tosiaan onneksi usein tulee vain toispuoleinen vaurio, oli syy mikä hyvänsä, niin silloin toinen puoli voi hyvinkin sit kompensoida asiaa. Ja tässä seuraavassa videossa nyt näette sitten tilanteen, mikä on normaalisti. Elikkä mä tiedän, tämä on vähän kummallista, kun ei ole tämmöisiä kuvia ennen katsonut, mutta tässä nyt sitten sama asia taas kuin tuossa äskeisessä, eli ylhäältä päin katsotaan. Täällä kuvan alareunassa näkyy kurkun kansi. Sitten ihan takana siellä kuvan yläreunassa siellä olisi sitten ruokatorvi. Ja nämä vaaleat, mitkä kohtaisi liikkuu, on äänihuulet. Katsotaan ensin se video, mä en nyt sen aikana puhu mitään. Tai vähän pakko puhua. Eli tosiaan niin äänihuulet menee normaalitilanteessa näin isosti auki, silloin kun hengitetään. Ja siinä kuvassa näkyy siis pitkälle ihan tuonne henkitorven puolelle. Ja silloin kun halutaan tuottaa ääntä, niin ne laitetaan vierekkäin. Ja kohta alkaa vähän kuuluvampi osa tätä videoa, niin siinä on sitten käytetty sellaista strobovaloa, jossa näette, että ne äänihuulen limakalvot lähtee aaltoilemaan. Ja se on se kaiken A ja O, siitä se ääni syntyy. Eli tässä testattiin vähän just äänen korkeussäätelyäkin. Eli silloin kun kaikki hermohaarat toimii hyvin, niin korkeata ääntä saadaan sillä, että venytetään äänihuulet oikein pitkäksi. Ja sitten taas päästämällä ne lyhyeksi ja paksuksi, niin tulee matalampi ääni. Ihan niin kuin instrumentissa, kitarassa tai näin, mitä paksumpi kieli, sitä matalampi ääni. Nyt voisi olla hyvä hetki
kysyä, jos onko siellä mitään kysymyksiä tästä anatomiasta ja rakenteesta, että onko tämä tullut ihan selväksi? Nyt ei näytä kenelläkään olevan kysymyksiä. Hyvä. Joo. Voidaan jatkaa siis ilmeisesti. Kyllä. Joo. Eli no sit vielä, että no miten tämmöinen video saatiin aikaiseksi, niin tosiaan sitä kurkunpäätä, sitä voi eri tavallakin tutkia. Tuossa ylemmässä kuvassa on just tämmöinen jäykkä tähysti, millä tuo äskeinen video on tehty. Eli erityisesti foniatrit tykkää käyttää tällaisia suun kautta jäykkiä tähystimiä, jotka katsoo siis 70 tai 90 asteen kulmassa sinne äänihuuliin. Ja siitä saadaan video, joka pyörii tuossa näytöllä niin, että voidaan sitten myös potilaalle näyttää, että täältä se näyttää nyt se oma tilanne. Ja siinä on mahdollista käyttää sitä strobovaloa, jolla saadaan tuo aaltoilukin näkyviin. Mutta ei ole yhtään huono sekään, että moni korvan- ja kurkkulääkäri niin ihan katsoo peilillä. Eli se on vanha perinteinen tapa. Siinä ei saada sitä aaltoilua näkyviä, mutta nähdään ilman muuta se, että liikkuuko äänihuulet auki kiinni. Ja äänihuulihalvauksessa se on kuitenkin se kaikkein tärkein asia, että ei välttämättä sitä aaltoilua tarvitsekaan niin analysoida. Ja sitten varsinkin, jos on herkkä kurkku ja taas ehkä korvan- ja kurkkulääkärit mieluummin, niin ei käytä suun kautta tähystintä, vaan tätä nenän kautta tähystintä, mikä siinä alemmassa kuvassa on. Se on siitä hyvä, että sen kanssa pystyy ihan puhumaan, nielemään ja tekemään kaikkea muuta, että kun ei pidetä kielestä kiinni, niin se on joskus helpompi tapa tutkia, ei yökötytä. Ja sitten kun mennään varsinaiseen äänihuulihalvausasiaan, niin nyt sitten voitte suhteuttaa tuohon normaaliin tilanteeseen, niin tosiaan tuo kuvassa nyt sitten vasemmalla on oikea äänihuuli, joka on kuopalla ja se ei liiku. Ja tuo, joka näyttää suoremmalta, eli vasen äänihuuli, niin kohta näette, että se tekee kyllä ihan normaalia liikerataa, mutta niiden äänihuulten väliin jää rakoa ja sen takia se ääni ei ole hyvä. Eli ihan kaikilla äänen korkeuksilla niin jää selvästi tuonne oikein kunnon rako tuohon äänihuulten väliin. Ja se selittää sitä, että ääni on heikko. Voi olla, että tässä näissä videoissa on sen verran hiljaiset äänet, ettei ne ihan kuulu sinne. Mutta tosissaan niin se on ihan semmoinen hii, hänelläkin oli hyvin sellainen kuiskausmainen melkein se ääni. Ja tästä nyt sitten tosissaan voidaan johtaa nämä oireet. Toisaalta se riippuu se äänen laatukin hyvin paljon siitä, että miten iso se rako on. Eli jos se rako on iso, niin ääni voi olla aivan kuiskaava. Ihan niin hiljainen, että sitä ei meinaa ulkopuolinen kuulla ollenkaan. Joskus se on heikko, mutta ehkä enemmän se karhee, niin kuin semmoinen rahisevan kuulonen. Ja joskus se voi olla itse asiassa ihan näin normaalin kuulonen kuin mun ääni tällä hetkellä. Mutta käytännössä aina, jos on ihan liikkumaton äänihuuli, niin ääni väsyy helposti. Eli jos puhuu pidempään tai joillakin voi riittää ihan, että puhuu 10 minuuttia, niin ääni menee jo täysin pois. Se johtuu siitä, että lihakset väsyy niin paljon, että ne ei jaksa pinnistellä enää. Ja sitten on myös moni sanonut, että ihan pelkkä muukin fyysinen rasitus voi viedä ääntä. Eli jos on käynyt kävelylenkillä ja sen jälkeen alkaa puhua yhtäkkiä, ei tulekaan ääntä, tai se on hyvin hiljainen se ääni. Eli joku tämmöinen muukin reippailu voi tehdä sen, että nämä kaulan lihakset väsyy, ja silloin sitten vähän aikaa se ääni ei meinaa tulla. Itse äänihuulissa ei tapahdu silloin mitään, mutta kun ne lihakset on niin kovalla koetuksella tässä äänihuulihalvauksessa, niin ne tosissaan niin ne ei jaksa pinnistää kaikissa tilanteissa ihan riittävästi. Koska sitä lihasvoimaa ei ole, varsinkaan just siellä toisella puolella ollenkaankaan, niin huutaminen on vaikeaa tai mahdotonta. Huutamisessa pitäisi saada äänihuulet tosi tiukasti yhteen ja se ei vaan äänihuulihalvauksessa onnistu.
Sitten se äänen tuottaminen tosissaan voi tuntuakin raskalta, että joutuu pinnistämään kovasti ja sitten sen lisäksi voi tulla kaulan lihaksiin kipua. Se voi olla se vastapuoli, että jos niin kuin vaikka vasemmalla puolella olisi äänihuulihalvaus ja oikea puoli tekee hirveästi ylitöitä, niin se kipu voi olla täällä oikealla, mutta joskus myös päinvastoin, että se puoli, missä on halvaus, niin siellä sitten taas apulihakset yrittää auttaa sitä äänihuulta ja sen takia se puoli tulee kipeäksi, tai sitten molemmat. Mutta hirveän usein voi olla ihan niin kuin hartiat ja kaikki jumissa, koska joutuu niin paljon tekemään töitä sen äänen tuottamisen eteen. Ja sitten hengästymisen tunne, niin se on oikein tyypillinen, varsinkin silloin, jos äänihuulissa huulten välissä on selvä rako, koska siinä siis periaatteessa ei ole mistään hapenpuutteesta kyse, päinvastoin oikeastaan vähän liikaakin tulee hengitettyä. Eli kun siihen äänentuottoon tarvittiin sitä voimaa sieltä keuhkoista, eli sitä ilmavirtaa, niin jos äänihuulten välissä on rako, niin se ilmavirta ja paine menee hukkaan. Eli pystyy puhumaan pari sanaa. Ja on pakko ottaa uusi ilma, jotta saisi sitä painetta äänihuuliin. Ja se tosiaan tulee semmoinen hirveän hengästynyt olo ja näin. Ja oikeastaan voi tulla huono olo ja semmoinen pyörtyvä olo puhumisesta, koska itse asiassa hiilidioksidi lähtee liikaa ulos elimistöstä silloin, kun tällä tavalla joutuu niin kuin hyperventiloimaan, eli liian tiheästi hengittämään. Mutta että tosissaan se pitää erillään siitä varsinaisesta ahtaudesta kurkun päässä, joka voisi aiheuttaa niin kuin fyysisessä rasituksessa hengenahdistusta. Että puhuessa tuntuva hengenahdistus niin ei ole tosiaan hapenpuutetta, vaan sitä, että äänen tuotto vaatii niin paljon sitä painetta. No, tässä on yksi tämmöinen ääniesimerkki. Toivottavasti tämä nyt kuuluisi vähän kovempaa. Sanokaa, jos ei kuulu mitään. No, nettiselaimella ei ainakaan kuulu. Ahaa. Luulen, että ne äänet ei ole valittu tänne esitykseen. Siellä on joku asetus pielessä. En ole kuullut pihaustakaan. Me kyllä testattiin sitä ennen tätä, että kuuluu. Mutta voiko se olla mennyt jotenkin nyt sitten pois? Katsotaan, jos mä laitan tästä ihan täysille nämä. Kuuluko nyt mitään? Nyt meni ääni ja kuva. Ai, kaikki meni. No, onko se jakaminen nyt sitten? Näkyykö tai kuuluuko nyt mitään? Jako näkyy, ei kuulu. Kuuluuko mun puhe siis? Kuuluu, kyllä. Kuuluu. Se on kuulunut koko ajan. Nyt mä laitan sen ääninäytteen. Joo, nyt voit lukea. Ihmisen lemmikkieläin koira palveutuu suojaan sudesta. Joo, nyt voit lukea. Ihmisen lemmikkieläin koira palveutuu suojaan sudesta. Susi on koiran kantaisä. Kuuluuko nytte? Kyllä. Joo, nyt kuuluu, kyllä. Okei, no niin, hyvä. Mä en tiedä, mitä mä tein, mutta hyvä, jos kuuluu. Mutta tosissaan, niin siinä oli hyvin tyypillinen tämmöinen äänihuulihalvaus puhe, eli joutuu ottamaan ilmavirtaa tai uutta hengenvetoa aina pari sanan jälkeen, ja ääni on vuotoinen ja karhea. Näkyykö muuten mun kuva nytte? Kyllä näkyy, joo. Okei, joo, että se ei mennyt pois. Hyvä.
sitten päästään siihen, että minkä takia se käheys tosiaan voi olla erilaista, niin kuin sanottu, niin se raon suuruus vaikuttaa. Ja se on tosiaan vähän semmoinen ennakoimaton asia ja ei tiedetä, miksi näin on, mutta joskus liikkumaton äänihuuli jää hyvinkin lähelle keskiviivaa, eli tuossa kaavakuvassa tuo ykkönen, ja sitten joskus taas äänihuuli jää liikkumattomaksi hyvinkin kauas keskiviivasta, eli vaikka tuo kohta kakkonen. Ja silloin sitten mitä kauempana keskiviivasta, niin sitä huonompi ääni, eli tuo liikkuva puoli ei pääse sen liikkumattoman viereen. Sitten taas jos se äänihuuli on tosissaan se liikkumaton hyvin lähellä keskiviivaa, niin voi käydä niin, että se liikkuva puoli pääsee ihan täysin kiinni siihen liikkumattomaan äänihuuleen ja silloin ääni voi olla jopa normaali. No, minkä takia se on harvinaisempaa, että tulisi normaali ääni, on se, että jos se hermon toiminta puuttuu, niin lihas surkastuu ja äänihuulen reuna lähtee menee kuopalle. Ja se on se asia, mitä me voidaan sitten varmaan kurkkulääkärit hoitaa, eli koittaa saada se kuoppa suoraksi. Muun muassa kohta tulee lisää näistä toimenpiteistä. Ja vielä sitten se, että tosiaan se halvantunut äänihuulen asento voi muuttua viikkojen tai kuukausien myötä, ja se riippuu sitten taas siitä paranemisprosessista, eli hermos voi tapahtua paranemista, vaikka äänihuuli ei tulisi liikkuvaksi. Tämä on tosi oikukasta tämä hermotoimintojen paraneminen. Tosiaan voi käydä niin, että ääni on heti voimakkaan käheä, ihan heti vaikka kilpirauhasleikkauksen jälkeen, heti seuraavana päivänä huomataan, että ääntä ei oikein tuu. Tai sitten voi olla niin, että joo, ääni on vähän huonompi, mutta se huononee vielä ensimmäisen kuukauden sisällä esimerkiksi. Niin silloin voi just ajatella, että äänihuuli on varmaankin hyvin lähellä keskiviivaa, mutta se koveruus on lähtenyt tulemaan siinä vasta viikkojen myötä. Ja sitten toisaalta voi käydä niin, että ensi ääni on hyvin käheä, sitten kahden kuukauden kohdalla tuntuu, että kuulostaa melkein jo normaalilta ja silti me todetaan, että äänihuuli ei liiku. Mutta siinä on voinut tapahtua se kompensaatio, eli just se toimiva puoli niin on oppinut tekemään enemmän töitä ja sitten se ei ihan niin käheksiä se äänen laatu, vaikkakin tosiaan väsyväksi usein. No sitten muita näitä äänihuulihalvauksen oireita ihan toispuoleisessakin äänihuulihalvauksessa niin on tietynasteinen hengenahdistustaipumus. Se vähän tietysti riippuu myös siitä, että miten paljon itseään rasittaa, että jos kävelee ihan tasamaalla, niin välttämättä ei huomaa mitään, mutta just portaita kävellessä tai varsinkin jos yrittää ihan juoksulenkkiä tehdä, niin voi tulla ihan mahdottomaksi se varsinkin juokseminen, että niin kuin näette tuosta mun itse piirtämistä kaavakuvista siinä alhaalla, niin jos normaalitilanteessa tosiaan äänihuulet meni isosti auki ja se reitti sinne henkitorveen on iso, niin toispuoleisessakin halvauksessa, vaikka se on sinällään ihmiselämälle riittävä, niin se on kuitenkin vain puolet voi olla siitä normaalista. Niin kyllä sen silloin huomaa, että jos haluaisi tosi kovasti niin kuin fyysisesti rasittaa, niin se ei ihan riitä, että voi tulla semmoista sisähengityksen niin kuin pinkunaakin sitten, niin kuin jos oikein hengästyy. Muita oireita vielä niin on heikko yskäsyvoima, eli jokaisessa yskäsyssä, rykäsyssä pitäisi saada ne äänihuulet tiukasti yhteen. Ja silloin kun siihen jää rako, niin voi jäädä voima huonoksi. Eli yskiminen on sellaista vähän tehotonta turhan päivästä. Ja se voi vielä korostaa sitä semmoista limaisuuden tunnetta, mitä monilla on ainakin alkuvaiheessa äänihuulihalvauksen niin kuin tultua. Eli vaikka se liman määrä ei varsinaisesti olisi erityisen suuri, niin ihan se oma sylkikin, mitä yleensä niellään, niin voi jotenkin jäädä ehkä enemmän pyörimään siihen äänihuulten päälle ja näin, koska ne yskäsit ja rykäsyt ei tule niin voimakkaasti. No sitten nielemisvaikeus. No periaatteessa ihan pelkän
rekurrenssihermovaurion ei pitäisi aiheuttaa niinku varsinaista mitään syömisen vaikeutta. Ja tämä kuvakin, mikä tässä nyt on näytettynä, niin se on lähinnä vaan siksi, että havainnollistetaan, että miten ihminen siis ylipäätään nielee. Eli tässä kuva alareunassa on se kurkun kansi ja sivuilla näkyy tuota vihreätä hedelmäsosetta. Niin se on se reitti, mitä kautta ihmisen pitäisi niellä sekä juomat että ruuat niin sinne niin kuin ruokatorveen. Eli ruokien tai juomien ei kuuluisi mennäkään tuosta äänihuulten päältä millään tapaa, vaan sivuitse. Mutta sitten kuitenkin varsinkin nesteillä, että jos ihan vetistä juomaa haluaa juoda, niin hyvin helposti voi käydä niin, että jos vähän hätäisemmin pullosuusta vaikka yrittää juoda, niin vähän loiskahtaa. Ja tuossa kuvassa niin ne noi pienemmät sosemäärät, mitkä on tuossa äänihuulitason vähän yläpuolella, niin ne niin kuin kuvastaa sitä, minne periaatteessa ei pitäisi mitään mennä silloin, kun nielee, mutta kuitenkin aina joskus vahingossa menee. Ja jos äänihuulten väli jää nielessä selvä rako, niin silloin tämmöiset pienet nestemäärät voi ehtiä lorahtaa sinne keuhkoputkeen ennen kuin tulee sitten se yskäsy lopulta ja ne siirtyy sieltä pois. Eli se väärään kurkkuun meneminen niin johtuu ihan siitä, että se viimeinen suojaportti, eli ne äänihuulet, niin falskaa. Eli päästään niitä nestetippoja vähän liian pitkälle. Ja oikeastaan konstina siihen on se, että jos se hankalaa on, niin pitäisi ihan sakeuttaa nesteet. Saa ostettua apteekista sakeutusainetta, jolloin ne pysyy paremmin siellä reitillään. Ja yleensä kyllä toisaalta ihan luonnollisestikin ihminen oppii niin varovaiseksi juojaksi, että ne ei enää loiskahtele. Että yleensä tämä nielemisvaikeus ei ole mikään sellainen pitkällinen ongelma. No sitten, jos ajatellaan, milloin tämä pitäisi sitten tutkia ja todeta, että onko se äänihuulihalvaus tullut, niin sille ei siis sinällään ainakaan näin niin kuin hoitohenkilökunnan puolesta ei ole mikään kiire. Et ymmärrän kyllä, että se voi olla niin kuin ahdistava oire heti sitten vaikka kilpirauhaskirurgian jälkeen, mutta me ainakin tehtiin tuonne TYKSin plastiikkakirurgian yleiskirurgian puolelle sellainen ohje, jos kerrotaan näistä oireista ja korostetaan sitä, että periaatteessa vasta useamman kuukauden päästä olisi sellainen hyvä hetki arvioida esimerkiksi tarvetta tehdä äänihuulikirurgiaa. No, poikkeuksia toki löytyy, mutta että tämä on niinku selityksenä sille, että jos on äänihuules tai äänihuulihermos vaan pieni venyttyminen, niin jo kuukauden kohdalla voi olla, että ääni palautuu. Silloin voi olla ehkä vähän turha niinku hötkyillä tai ainakaan suunnitella mitään leikkauksia, jos se kuitenkin olisi menossa ohi. Ja meillä täällä TYKSissäkin niin kirurgit usein tekee sen lähetteen meille jo 2 viikon kohdalla leikkauksesta, jos ääni on käheä, mutta me tarkoituksella usein pyydetään käynnille vasta siinä 2-3 kuukauden kuluttua, jolloin sitten ne semmoiset itsestään paranevat on jo ehtinyt parantua. Ja 3 kuukautta on semmoinen hyvä rajapyykki, että jos 3 kuukauden kohdalla ei ole yhtään liikettä äänihuulessa, niin silloin se on jo vähän epätodennäköistä, että tuleeko siitä täysin liikkuva äänihuuli myöhemminkään, niin sitten voidaan jo ruveta suunnittelemaan toimenpiteitä. Mutta tosiaan vuoteen asti paranemista voi tapahtua, että ei pidä hermostua, että jos 3 kuukaudessa ei tullut vielä ääntä, mutta että se voi kyllä vielä tulla. Mutta just näiden kirurgiaa kun suunnitellaan, niin silloin tämä rajapyykki. No poikkeuksena tosissaan äänityöläiset. Eli jos toimii just opettajana tai puhelinmyyjänä tai oikein tämmöisessä, no ylipäätään jos vaikka yli puolet ajasta työajasta olisi puhumista, niin silloin me ollaan kyllä nopeampia. Eli halutaan pyytää jo noin kuukauden kohdalla näytille, että jos äänihuuli on liikkumaton ja varsinkin jos se on kuopalla, niin voidaan tehdä tämmöisellä sulavalla väliaikaisella täyttöaineella toimenpidettä jo heti vaikka siinä heti kuukauden kohdalla. Jotta ei sit tulisi niin pitkiä sairaslomia. Ja sitten jos on hankala hengenahdistus, niin toki silloinkin katsotaan jo hyvin kiireellisesti, että jos siellä kuitenkin on molemmin puolen äänihuulihalvaus.
No hermovaurien paranemisesta vielä ihan lyhyesti, niin tosiaan se on sellainen oikukasta, että sitä ei niin kuin mistään voi etukäteen tietää, että mikä tulee paranemaan. Eli vakuutusyhtiötkin, jos potilasvakuutus niin kuin, tai potilasvahinko ilmoituksiakin tehdään, niin vasta vuoden kohdalla se on niin kuin sit lyödään lukko, että okei, tämä oli pysyvä vaurio, tässä äänihuli toipu. Sit on niin kauan odotetaan. Mutta tosiaan, kun se hermo on tuommoinen niin kuin johto, missä on paljon pieniä säikeitä, ja ne paranee sillä tavalla versomalle, että sieltä tulee vähän niin kuin juuri ja sitten kasvaa sinne ristiin rastiin, niin vaikka itse asiassa hermo olisi jatkuva ja siinä kulkisi sitä virtaakin, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että äänihuli liikkuu. Mutta se voi tuoda lihasmassaa takaisin, mikä on hyvä asia äänen kannalta. Jos sitten ajatellaan, mitä itse voi esimerkiksi tehdä, jos ääni on käheä, niin sitä saa siis tosiaan käyttää sitä ääntä silloin, jos syynä äänihuulihalvaus. Eli se ei millään tapaa huononna tilannetta, vaikka ääntä käyttää. Ainoastaan ääni voi siis väsyä niiden lihasten väsymisen vuoksi. Mutta toisaalta niin se on sitä hyvää jumppaa siinä heti sitten alkuvaiheessakin, että kun tavallisesti yrittää puhua, niin siinä myös tulee sitä treeniä sitten. Jos on puhetyöläinen, niin voi tarvita sen takia sairaslomaa, ettei kerta kaikkiaan kykene tekemään omaa työtehtäväänsä, mutta tosiaan välttämättä ei tarvitse. Ääniterapiaa ei ollenkaan kaikki tai edes suurin osa äänihuulihalvauspotilaista tarvii. Eli mun periaate ainakin on, että lähinnä silloin, jos on tullut jotakin kummallisia konsteja, omia konsteja, sellaiset puhuu jotenkin aivan hirvittävän puristeisesti, tai joskus voi olla tapana puhua kauhean korkealta, niin tämmöiset voi olla ensinnäkin vähän hassun kuulosia, mutta myös niin kuin haitallisia just niiden lihasten kannalta, niin silloin ohjataan puheterapeutille, että saisi rennommaksi äänen tuoton. Mutta just tämä ääniterapia ei sinällään paranna sen hermon toipumista mitenkään tai nopeuta. No sitten päästään näihin kirurgisiin juttuihin. Taas tosiaan saa kysyä kesken kaikenkin, jos tulee mieleen kysyttävää. Mä huomaan, että mä oon käyttänyt aika paljon aikaa, että periaatteessa 10 minuuttia, kyllä me ehkä ehditään, mutta tämä on vähän tämmöistä höpötystä nyt sitten. Mutta toispuoleisen äänihuulihalvauksen operatiivisessa hoidossa, niin ihan mietitään sitä, että miten se äänen kanssa pärjää. Että kaikille ollenkaan ei ole mitään järkeä tehdä mitään, ihan vaan siksi, että se ei hyödytä mitään. Mutta tavoitteena on siis saada ne äänihuulet kohtaamaan keskiviivassa. Ja äänikirurgiasta sitten yleisimmät menetelmät on tämmöiset pistostyyppiset, eli injektiolaryngoplastiat, missä laitetaan neulalla jotakin täyttöainetta sinne äänihuulen sisään. Ja yritetään sillä saada siis se koveruus suoraksi. Ja sitten jos on vaikeampi tapaus, että äänihuuli on myös aika sivussa, niin tuo täyttö ei välttämättä riitä, vaan voidaan käyttääkin semmoista silikonikiilaa, joka vähän myös työntää sitä äänihuulta. Kohta tulee kuvia. Tässä on ensin näytetty äänihuulen täyttötoimenpide. Ja siinä yläkuvassa se A-kohta näyttää, että miten se tehdään nukutuksessa. Laitetaan semmoinen metallinen putki suun kautta, että saadaan suora näkyvyys äänihuuliin. Käytetään mikroskooppia, nähdään isona se kurkunpää. Ja sitten voidaan erilaisilla neulasysteemeillä niin viedä sinne äänihuulen sisään täyttöainetta. Eli siinä kohdassa B tuo keltainen pallukka osoittaa sitä, että se kutistunut lihas siellä, niin pullistetaan niin kuin, tai äänihuuli pullistetaan paksummaksi sillä, että sinne tulee täyttöainetta. Ja kohta C on nyt sitten siitä, niin kuin kuva siitä, kun katsotaan kurkunpäätä ylhäältä päin, niin tuommoinen kapea kuopalla oleva äänihuuli saadaan pulleammaksi. Vaikka tämä toimenpiteellä ei siis saada mitään liikettä siihen äänihuuleen sen enempää, että se on ja pysyy siinä samassa asennossa, niin se liikkuva puoli pääsee paremmin siihen viereen ja ääni paranee. Se on toimenpiteenä nopea ja yleensä pääsee samana päivänä poiskin, riippuen tietysti vähän muista sairauksista.
Ja sitten tätä toimenpidettä voidaan tehdä myös paikallispuudutuksessa. Siitä tulee kohta myös kuvat. Sairasloma on kauhean vaihtelevaa, että periaatteessa kurkunpää ei ole mitenkään kipeäkään tämän jälkeen, että vaikka olisi vain päivän pois töistä, mutta usein siinä alkuun, kun tehdään se aika pulleeksi se äänihuuli, niin se äänen laatu ei ole kauhean hyvä ja sen takia voi tarvita sen pari viikkoa sairauslomaa, jos on ihan äänityöläinen. Ja niitä täyttöaineita on monenlaisia, eli suomalainen keksintö on tämä, että laitetaan lihaskalvoa äänihuuleen, otetaan täältä reidestä palaa ihan omaa materiaalia ja pistetään se mössöksi ja ruiskuilta äänihuuleen. Se on hyvin pysyvä, mutta ehkä ihan kaikki korvan- ja kurkkulääkärit ei sitä taas ole viime aikoina niin paljon tehnyt, koska on sitten tämmöisiä kaupallisiakin valmisteita, mitkä on valmiina ruiskussa, niin se on vähän nopeampi ehkä tehdä, mutta näissä kaupallisissa aineissa on se, että ne ei kestä kauhean kauaa, että joskus se voi olla vain muutaman kuukauden se hyvä tulos. Ja se tiedetään, että se häipyykin sieltä kudoksista, sanotaan nyt vuoden tai ihan viimeistä kahden vuoden sisällä. Sitten tämä paskiaali lihaskalvo on kyllä pysyvämpää. Ja tässä on nyt sitten ennen ja jälkeen kuvat, että harmi nyt, jos näissäkään ei ääni kuulu, kokeillaan kohta. Mutta tässä sama potilas, eli hänellä on ensin tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa niin aika kapea äänihuuli ja ääni on hiljainen. Ja sitten siinä toisessa kuvassa näkyy ihan pistopaikkakin ja se ääni on parempi. Joo, hengitä vaan ihan rennosti. Hengitä vaan. Eli siinä tosiaan jäi ihan selvä rako sinne äänihuulten väliin. Joo, hengitä vaan ihan rennosti. Hyvä. Eli tässä jälkimmäisessä sitten niin reuna on tuommoinen suora tai ihan vähän pulleakin ja äänihuulet pääsee hyvin vierekkäin, niin äänestä tuli hyvä. No, tosiaan paikallispuudutuksessakin voidaan tehdä kaikki. Kaikissa sairaaloissa ei tehdä ollenkaan paikallispuudutuksessa. Ehkä itsekin teen mieluummin nukutuksessa ja sitten jos on esimerkiksi sellaisia yleissairauksia, ettei mielellään nukuteta, niin silloin voidaan tehdä paikallispuudutuksessa, mutta se on hyvin tämmöinen niin kuin toimenpidelääkäristä riippuva ja tietysti ei ihan kaikki potilaatkaan tykkää siitä ajatuksesta, että mennään äänihuuliin hereillä ollessa, mutta kyllä se tosiaan ihan hyvin onnistuu, kun puudutetaan hyvin tämä kaula ja sisäkautta myös äänihuulet. No sitten se toinen vaihtoehto oli tämmöinen kiilatoimenpide, missä laitetaan silikoninen kiila. Kaulan kautta tulee haava tänne kaulalle ja paljastetaan kilpirusto, tehdään siihen pienellä sahalla ikkuna ja sitten laitetaan kiila. Ja näitä on naisille 5 kokoa ja miehille 5 kokoa. Ja tosissaan paikallispuudutuksessa just sen takia, että pystytään testaamaan sitä ääntä. Eli jos on liian pieni kiila, se ei auta tarpeeksi. Jos se on liian iso, niin ei tulla semmoinen pinnistelevä olo ja ääni on tuommoinen puristeinen. Mutta hyvin usein sen pystyy sen toimenpiteen kuluessa niin kuin ihan huomaamaan, että millä kiilalla tulee paras ääni. Ja semmoinen sitten jätetään sinne. Eli se ihan napsautetaan tuohon rustoon kiinni. Ja se pitää sitä äänihuulta keskemmällä ja sama efekti kuin tuossa täytössä, mutta ehkä vielä vähän tehokkaammin ja tukevammin niin tällä kiilalla. Näitä tehdään aina Suomessa ainakin kaikissa yliopistosairaaloissa ja ainakin Lahdessa taidetaan tehdä myös keskussairaalassa. Nyt mä en muista onkaan muita, mutta ainakin yliopistosairaaloissa on kaikissa joku, joka tekee näitä. Ja sitten mä lupasinkin lopuksi ihan lyhyesti, ei olekaan kuin 4 minuuttia varsinaisesti aikaa. Mun puolesta voidaan jatkaa pidempäänkin, mutta kuitenkin niin tämä molemminpuolinen äänihuulihalvaus, joka tarkoittaa siis tosiaan, että on molemmin puolin sattunut rekurrenshermot vaurioitumaan. Ja se on tosi ikävä juttu siinä mielessä, että varsinkin alkuun voi olla todella paha hengitysvaikeus. Eli jos äänihuulet jää liikkumattomaksi ihan vierekkäin, niin sitten ei ole oikeastaan sitä tilaa, mistä hengittää.
Ja stridorilla tarkoitetaan ääntä, että sisähengityksessä tulee pinkuva ääni tällä lailla. Koska joutuu sieltä kapean raon kautta hengittämään, niin se on vähän niin kuin olisi pilli kurkun päässä. Ääni sitten taas voi olla yllättävän hyvä, koska ne äänihuulet on tosissaan niin lähekkäin. Ja sitten katsotaan taas video. Tässäkin näkyy aika paljon limaa ja se voi just olla sitä koko yleistilannetta, että se on niin kuin vaikeampi hallita se limaa. Hengitysväli. Uudelleen. Sitten taas. Ja hengitysväli. Eli tässä nähdään, että tosiaan tosi kapea on se ilmatila ja varsinkin, että oikein kovasti kun yrittää sisään hengittää, niin voi jopa käydä niin, että ne ihan liimautuu yhteen ne äänihuulet. Että se voi vaatia tämmöisen trakeostomian silloin. Ja tämä potilas pärjäsi just ilman tämmöistä kanyyliä kaulalla, mutta jos vähänkään yrittäisi itseään rasittaa, niin ei sitten enää ilmatie riitä. Ja trakeostomia tarkoitetaan tätä tämmöistä putkea, eli kun tämä äänihuulen taso on se kaikkein kapein kohta, niin se voidaan ohittaa sillä lailla, että tehdään tästä niin kuin kaulan kautta henkitorveen reitti, johon laitetaan tuommoinen putki, jota kanyyliksi kutsutaan. Ja silloin se hengitys kulkee niin kuin suoraan sieltä kaulan kautta sisään ulos, eikä suu kautta niin kuin normaalisti. Ja joskus voi jäädä ihan pysyväksikin vaihtoehdoksi tämä, koska kyllä varsinkin semmoisen, niitä on erilaisia näitä kanyylejä, niin on semmoisia kanyylejä, joiden kanssa pystyy aivan hyvin puhumaan. Niin itse asiassa kyllä jotkut potilaat on jopa halunnut pitää tämän kaulalla, koska tämän kanssa pystyy niin kuin hengittämään niin reilusti, että pystyy jopa urheilemaan. Mutta jos on sitten vuosi kulunut esimerkiksi kilpirausleikkauksesta, eikä kumpikaan äänihuuli ole ruvennut yhtään liikkumaan, ja varsinkin jos jo on kyllästynyt koko tuohon kanyyliin, eli putkeen kaulalla, niin sitten voidaan tehdä tämmöisiä toimenpiteitä, missä otetaan niin kuin palaa pois. Eli tämä kaavakuva on hirveän huono, koska tässä on nämä äänihuulet niin kuin erillään, ihan tämmöisessä tilanteessa tietenkään mitään kirurgiaa tehtäisiin. Eli jos ne äänihuulet olisi tuolla lailla, niin kuin, miten ne yleensä on ihan yhdessä, niin silloin siinä on tietysti järkeä ottaa toisen äänihuulen takapäästä niin kuin pala pois, jolla saadaan vähän lisää tilaa hengittää. Mutta nämä ei ole mitään helppoja juttuja nämä, koska usein se ilmatila silti jää hyvin pieneksi ja sitten ääni aina kärsii. Eli kurkun päässä on aina se kompromissi hengittämisen ja äänentuoton välillä. Ja sen takia näitä tosi tarkkaan mietitään, että jos otetaan pala pois äänihuulesta, niin sitä ei saa sitten enää takaisin. Näin. Eli nyt maraton puheella just tasan minuutille meni tunti, mutta mulla on kyllä hyvä